Ostostan esittelyvideo. Eli Seppälästä tällainen tavallinen valkea teepaita, joka on takansa tällainen pitsi juttu. Sitten näytän kaikki Seppälästä. Sitten Seppälästä ota 3 maksaa 2 kaikki kosmetiikkatuotteet. Mä otin niitä Seppälän niitä puhutaan kokoisia kysylakkoja, jotka maksaa 2,95 kappale, niin näitä 3 väriä. Matta. Sitten mä ostin Tulejumi Ahti. Tällaisen kumin. On muuten hyvä kumi. Se tunne jo. Sitten mä ostin terottimen. 50 noin molemmat. Sitten mä ostin samanlaisessa kirjakaupassa tällaisen taulukehykset. 3,50 €, 10 × 15 cm. Joo, mä selitän kaikki nopeasti nyt. Anttilasta musiikkajätelöön rupsuinen puttipajan tai uuttipajan tekemä. Käsin tehty tuoksukynttilä. Muuten ihana tuokse. Sitten Glitteristä tällainen hiusliitu, joka lipeää nopeasti, jos ei laita hiuslakkaa. Tai no en ole kokeillut, mutta luulisin niin, että pysyisi niin. Sitten on tällainen minujuttu tuolta suomalaisesta kirjakaupasta. Ja sitten aurinkolasit Seppälästä 1,50 €. Olisi alun perin maksanut 5 €, sitten 3 € alennuksessa, sitten vielä 50% alennuksessa, eli 1,50 €. Ja sitten mä en näyttänyt mielestäni yhdessä juttu. Mä oon tehty niin yli 4 ostosta ja sitten tällainen. Okei, nyt ei näe muista. Tällainen neule H&M 10 €. Niin nyt laitan tänne. Näin. Ja eilen kun mun puolisko ja mun äiti kävi tuolla Kuopiossa matkuksessa New Yorkerissa, ostivat mulle 7,95 maksavan paidan, muuten se teepaita se maksoi 7,95 Seppälästä. Niin se osti minulle sellaisen teepaidan ja mä tein sille haasteen. Eli mä käytän sitä vaan kesäkuussa. En voi vielä näyttää sitä teille, minkä näköinen se on, mutta se on vihreä keltainen. Joo. Siinä on mun ostokset ja paitsi että sanoinko mä jo tästä. Jos mä en oo sanonut vielä tästä, niin tämä on punnitsee 9 senttiä kappale. Hyvä. Tehty englanniksi, mutta nyt heippa!